Four down. Ai, se oli se... What? Mä luulin, että... Okei, se olikin väärä. Ei mä oo meninkin 74. Okei. Have any patterns emerged yet? Oi, mä oon sanonut acein tosta, come on. Se on vähän aikaa tehty. Ei oo Nikita Pro kovin pro. Bottom frag. Hello! So perus äskeis pelissä oli ihan sama homma. Ei tai siis sillä aiemmin. Kakka. Ei, ei näe mitään. Jotain huono. Mitä se käy? Find you. Mark 1, Mark 2. You will not kill my ally. Okei. Tuli vähän. No joo, nyt se veti tuon savun läpi, niin se oli vaan laki. Oi. One enemy remaining. 30 seconds left. Mitä puskee? Nice! Hyvä klutsi.